No niin, kivaa marraskuun 7. päivää kaikille. Mulla on täällä Riihimäellä tää liivimesta auki tänään perjantaina. Niin, joo, nyt on perjantai 10.17. Ja pyhänähän on isänpäivä, niin sitten voi vaikka isänpäivänä antaa tommosen pehmeän paketin. Tuolla on noita tommosia juttuja. Voi tulla vaikka semmoisen hakemaan. Ja sitten mulla on tänään ollut arvontapäivä. Niin tänään on sitten, mä aina arvon mun asiakkaiden ja kävijöiden kesken sitten jotain kivaa. Niin Marja-Liisa tuolta Kymenlaakson suunnalta on voittanut kivan yllätyksen. Ja sitten on Raili Riihimäen seudulta ja Anna Riihimäen seudulta voittanut tänään. Ja onnea teille, ja mä vielä otan yhteyttä ja paketit on tulossa. Ja tosiaan kivaa viikonloppua ja isänpäivää kaikille.